Venäjä on maa, josta tänä päivänä puhutaan paljon. Venäjälle harva haluaa matkustaa, mutta kun Venäjästä puhutaan niin paljon ja kukaan ei pääse katsomaan, mitä siellä tapahtuu, niin päätin sitten tänä vuonnakin lähteä kuvaamaan Viipuria. No, Viipurihan ei ole Venäjä. Viipuri on osa vanhaa Suomea ja kaiken lisäksi Venäjän tämmönen keskiaikainen ja kaikin puoli kansainvälinen kaupunki ainakin ollut. No joo. Viime vuonna, kun lähdin vastaavaan reissuun, lähdin Viron Narvan kautta. No, se tiesi 4,5 tunnin seisomista jonossa. Oho, tämä näyttää vallan lupaavalta. Nyt on vartti mennyt ja me ollaan menty noin 1,5 metriä eteenpäin. Sen jälkeen mä olin Narvan tullissa 1,5–2 tuntia kiinni otettuna, kun en tiennyt, ettei saa viedä euroja. Joo, nyt kävi niin, että mut istutettiin tänne. Saa viedä vaan 300 euroa Venäjälle. Ja kaikki ylimenevä pitää vaihtaa Virossa. No eihän kukaan kertonut mulle, että Viros voi vaihtaa ruplia, kun Suomessa ei voi vaihtaa. Siellä nimittäin tulliohjeessa lukee, että omaan käyttöön, mutta sitten taas se on tullimiehen omassa päätösvallassa, että paljonko niitä omaan käyttöön saa viedä. Mun tapauksessani se oli 350 euroa ja loput piti vaihtaa rupliksi. No, se onnistui siinä Narvan puolella ja pääsin ohi jonon uudelleen sitten sinne tulliin ja siitä sitten siltaa pitkin Venäjän puolelle ja Venäjän tullissa mä olin taas tunnin istumassa, syytä en tiedä, mutta no, tää oli tämmönen oheistarina, nimittäin ajatus oli sitten, että tänä vuonna mä en siihen Tivoliin lähde, eli mä lennän. Matka siis lähtee kotoa, naapuri Jussi kuljettaa mut rautatieasemalle ja rautatieasemalta ajellaan sitten junalla kohti Tamperetta ja Tampereelta päräytetään Tikkurilaan ja Tikkurilasta sitten paikallisjunalla lentoasemalle. Lentoasemalta otetaan ja lennetään sitten Istanbuliin. Iso valtava lentokenttä ja kun tuutte Istanbuliin, niin jos ei ole pakko, niin älkää ostako täältä. No viinaa voi ostaa, se on halpaa, se on ainoa. Vesi maksaa 3 euroa pullo, olut maksaa 20 pullo. Jos vaihdatte Venäjän rupliin, niin kurssi on latinalaisittain rektumista. Elikkä, no se on todella heikko. Mutta sitten siitä jatketaan matkaa Turkish Airlinesilla, joka oli tietysti tänne tulokonekin. Ja kone on ihan ok. Se ensimmäinen kone oli kapearunkoinen. Tämä toinen kone on leveärunkoinen. Tässä on vähän enemmän tilaa. Mahtuu tämmönen norsuki. Ruoka on hyvää ja sitä tarjoillaan, joka turkkilaisille laskettakoon plussaksi. Ja sitten me laskeudutaan Vnukovon lentoasemalle Venäjälle. Mä oon erikseen valinnut Vnukovon sitä varten, että Vnukovon lentoasemalla on myös metropysäkki. Niinpä sieltä pääsee kätevästi metrolla Moskova rientoihin, paitsi ettei. Taas kerran käy niin, että megapoika pistetään passin tarkastuksessa sivuun. Tyttö katsoo papereita ja sanoo, että problem. Jaaha. No siinä mä sitten istuin tunnin, sitten tuli joku heppu ja siirsi mut toiselle penkille. Siinä mä istuin toisen tunnia. Sitten tuli kolmas kaveri ja palautti passi. Mä koitin kysyä, että kakoja problem. Ei. Poika hymyili ja sanoi, että nichevo. Ei mitään ongelmia ole. Mut jaha. Ei siinä sitten mitään, kun metroon. Mä käytän vähän muistiinpanoja samalla, että pysyy hiukan tarinasta tolkuilla. Se nimittäin päästyäni siitä passin tarkastuksesta tuli mieleen, että missähän se mun matkalaukkuni vaeltaa. Pyöriikö se siellä edelleen
karuselliin. Mut ei, 3 matkalaukkua on ostettu siististi siihen hihnan sivuun. Eli he kyllä tiesi, että kuka tulee. Ja sitten lentoasemalla on tietysti kaikkia palveluita, niin ajattelin, että mä menostaan itselläni venäläisen SIM-kortti, mikä auttaa monessa asiassa. Sen jälkeen mä pääsen karttapalveluihin, pystyn tilaamaan taksin, kääntäjä on käytös ja niin kuin tiedätte, niin monipuolinen juttu tommonen nykyajan matkapuhelin. Vaan ei. Siellä kaveri, itse asiassa oli 2 ihmistä, oli myyjäpoika ja tyttö. Tyttö puhui jopa englantia. Tyttö kertoi, että hän on 7 vuotta asunut Venäjällä ja hänellä oli ihan samanlainen tervetulotoivotus kuin minullakin. Ja SIM-korttia ei saa hänkään. Nimittäin tänä päivänä Venäjältä et saa SIM-korttia, ellei sulla ole FSB:ltä siihen lupaa. Ja jälkeenpäin selvisi, että se on tarkoitettu lähinnä niille, jotka työskentelee Venäjällä. Ja sen kortin hankkiminen on erittäin hankalaa. No, siihen kaatui tämä ajatus. Eipä siinä sitten mitään. No, Vnukovolta sitten kuitenkin onnistun siirtymään metroon ja melko kätevästi. Nimittäin Moskovan metrossa on ilmainen wifi, eli siellä pääsee käyttämään tätä Yandexin metro-applikaatio, joka helpottaa suunnattomasti. Se kun Moskovan metro ja New Yorkin metro on 2 ilmeisesti aika lailla saman kokosta ja maailman suurimmat metrot. Ja tämä applikaatio sitten ystävällisesti kertoo, mihin mennään ja miten kuljetaan. Metrossa on kuivaa ja mukavaa, mutta maan päällä on melkoinen räntäsade. Siellä tulee räntää semmosena isoina riakaleina. Sitä on maassa ja vesi lainehtii ja virtaa joka suuntaan. Eli noustuani metrosta lähden sitten hinaamaan sitä matkalaukkuani kohti tätä varaamaani Kosmos-hotellia. Melko hyvin jopa onnistun ja löydän hotellin. Hotellin pihalla törröttää jostain syystä hemmetin iso Charles de Gaullia esittävä patsas. En tiedä, mitä Ranskan presidentti Moskovassa tekee, mutta siinä se on. No, pääsen hotelliin ja innokkaasti tiskille selittämään, että hyvääpä päivää, mulla on täällä huone, johon tyttö katsoo ja sanoo, että eipä taida olla. Ne on peruneet mun varauksena. Siinä käydään hiukan sananvaihtoa. Sanon, että minä olen kertonut teille, että maksan tullessani, koska pankkiyhteydet Venäjän ja Suomen välillä eivät toimi. Ja he kertoo, että joo, mutta sulla ei ole huonetta. No, siinä sitä on sitten yksinäinen reissupoika Moskovassa ilman huonetta. Vanhempi vastaanottovirkailija neuvoo, että mitäpä jos meet metroon ja ajelet Ismailovin alueelle. Sieltä koitat itsellesi huonetta. Se tuntuu hyvältä vinkiltä, sillä mä oon asunut aiemmin Ismailovin alueella. Silloin hotellissa Gamma ja niinpä sitten turha täällä on huutaa, joten pakkaan lelut. No, mä mitään pakkaa, koska en ole mitään levittänytkään, mutta lähden sitten liikkeelle ja takaisin metroon ja nyt täytyy myöntää, että väsyttää niin paljon, että mä ajelen harhaan. Mä nousen ylös ihan vääristä kohdista, eli tulee ihan ylimääräistä liikettä. Pirupitkiä portaita, kannetaan matkalaukkua ylös ja alas ja lopulta sitten kumminkin onnistun pääsemään sinne Partizanskajan asemalle, joka on jo tuttu asema. Siellä jylhä partisaani setä vaimonsa ja poikansa kanssa tuijottelee matkaa. Ja hotellissa Delta on mukava vastaanottoflikka nimeltä Anna, joka sanoo, että kanjees, kyllä sulle poika huone löytyy. Ja saan hienon huoneen, se on 18 kerroksessa. Se on siis edullisempi, mitä tämä Kosmos-hotellin huone olisi ollut ja kaikin puoli upea laitos. Harvo tulee köyhä poika näin hienoon huoneeseen. Niin paljon väsyttää, että on pakko ottaa puolen tunnin torkut. Ja mietin, että mitä teen seuraavaksi. No, ei tänne ole tultu makaamaan hotellissa, joten
Ihan ensin käyn kaupassa, ostelen jääkaappiin vähän tarvikkeita, jokunen purkki olutta on aina hyvä olla. Ja sen jälkeen metroon ja sitten lähden metrolle ja päämääränä Arbeitin asema, josta pintaudun, eli ylös nousen. Ja saavun Aleksandrovin puistoon. Täällä Moskovassa on nyt voitonpäivän valmistelut käynnissä ja Ukraina puolesta on luvannut, että he ei pysty lupaamaan, että eikö napsahtaisi rakettia tai droonia Moskovaan, joten täällä on todella kovat turvallisuustoimet menossa. Joka puolella on pyssymiehiä, on konepistoolia, rynnäkkökivääriä, pistoolia ja sitten ihan aseettomiakin vartijoita. Rosgvardia on hyvin näkyvästi esillä, eli tämä Putinin kansalliskaarti. Kevät on Moskovassa huomattavasti enemmän edellä Suomea taiko Viipuria. Aleksanterin puistosta löytyy myös patriarkka Ermogeneen muistomerkki. Muistomerkin sijaintia ei valittu sattumalta, sillä Kremlin muurien ulkopuolella oli aikanaan Shudovin luostari, josta piirityksen alaisena ollut Hermogenes kuoli nälkään, mutta ei koskaan antautunut viholliselle. Hän oli koko Venäjän patriarkka. Ja tässä kuvassa puiston perustaja tai perustusmääräyksen antanut Aleksanteri I saa siunauksen Moskovan patriarkalta voitettuaan Napoleonin joukot. Tämä on nimeltään italialainen luola. Se oli alun perin suunniteltu Aleksanterin puutarhaan. Rakennus pystytettiin Osip-Boven suunnitelman mukaan. 4 massiivista valkoista pylvästä seisoo puoliympyrän muotoisesta mustasta graniitista ja punaisesta tiilestä tehdyssä kaaressa. Luola rakennettiin vuoden 1812 sodan aikana tuhoutuneiden Moskovan talojen raunioista ja kivisistä tykinkuulista. Tämän puiston rakentamisen määräsi aloitettavaksi Aleksanteri I, joka voitti Napoleonin joukot, jotka olivat tunkeutuneet jo Moskovaan asti. Hän myös liitti Ruotsilta valtaamansa Suomen Venäjän alaisuuteen Venäjän suuriruhtinaskunnaksi. Aleksanterin puistossa Maneesin aukion vieressä virtasi aikanaan Neglinkajoki. Se kuitenkin saastui ja jo kauan sitten siirrettiin putkeen kulkemaan, mutta sitä muistuttaa edelleen Suihkulähteen alhaisempi osa, jossa on erilaisia satuhahmoja. Lisäksi tässä on Suihkulähde nimeltä Vuoden ajat, joka kuvaa 4 hevosta, ylevään näköinen. Pikkasen väsyneenä, mutta voimieni tunnossa päätän kiertää koko Kremlin. Siinä kierroksen aikana huomio kiinnittyy Kristus Vapahtajan katedraaliin, jonka Stalin räjäytti 1930-luvulla aika monella paukulla. Se ei hankkinut hajota millään. Sitten siihen piti rakentaa maailman isoin kansojen palatsi, joka kumminkin oli niin iso, että se meinasi vajota maahan. Niinpä siitä tehtiin valtaisa maa-uimala. Kirkko rakennettiin uudelleen 1990-luvulla. Kierroksellani huomio kiinnittyy Kremlin vanhaan vesitorniin, joka hoiti vesihuollon aikojen alussa. 1805 torni purettiin huonon kuntonsa vuoksi, 1807 se rakennettiin uudelleen ja Napoleonin porukka räjäytti sen 1812. Katson, että siellä on taas joku mies tekemässä remonttia ja otan valokuvan, josta sitten myöhemmin selviää, ettei se tainnut remonttimies ollakaan. Nyky-Kreml torneineen on aika pitkälti italialaisten arkkitehtien suunnittelema. Kuvassa on niin sanottu salainen torni, jossa oli aikanaan ulospääsy Kremlistä ja kaikkea semmoista jännää.
Kremlin tornit on räjäytetty, purettu, rakennettu uudelleen, korjattu. Niitä on askaroitu moneen kertaan. Viimeisimpänä mainittakoon Punaisen torin tai oikeammin Punaisen aukion laidassa oleva Spaskaja-torni, jossa sijaitsevat ne kuuluisat Kremlin kellot, jotka soittelevat sävelmiä. Aukio sinänsä on tänään suljettu kohtapuoliin alkavan niin sanotun voitonpäivän juhlien takia. Tänne jyrää silloin kasapäin panssarivaunuja ynnä muuta rautatavaraa eli hardwarea. Pyhän Vasilin katedraalin oikealla puolen näkyy suuri tavaratalo GUM eli Glavnoje Universal Magazine, johon nyt seuraavaksi yritämme mennä. GUMissa on sota-aiheinen Nikolai Nikolajevits Zhukovin taidenäyttely. Tauluista vaikuttavin on mielestäni sota-aiheinen, peloissaan isäänsä huutava, pakeneva lapsi. Vilkaisen vielä Bolshoi eli suurta teatteria sekä sen vieressä olevaa Maaliteatr, pientä teatteria. Myös paikallinen eduskuntatalo Duuma tulee tarkasteltua ulkoa ja lopulta Ohotny Rod metroaseman kautta siirryn Partizanskajan metroasemalle, siitä hotellille ja sitten nukkumaan. Päivä on ollut pitkä ja melko raskas.